Tervetuloa Rikun uutisiin. Tänään on juontajina Rick ja Ruk. Kyllä, kiitos. Meillä on tänään 2 uutta uutista, mutta me ei kerrota nyt headlineja, vaan teidän täytyy katsoa niitä loppuun. Mitä sinä teet? Sori, se on ainoa tapa saada katsojat katsomaan nykyaikana. Okei. Anyway, tässä on seuraava uutinen. Seuraavaksi puhumme varmaan Disneyn pahimmasta teosta. Kyllä. Jos sinulla on tapahtunut jotakin ja olet hankkinut edes Disney Plus ilmaisen, sinä aiot menettää oikeutesi viedä heidät oikeuteen. Tämä tarkoittaa, että Tämä on tosi yllättävää. Onneksi en ole hankkinut sitä. Joo, se olisi tosi paha. Hohoho. Tulemme pian katkon jälkeen. Onko sinulla rahaa? Onko sinulla tylsää? Oletko sinä rohkea? Jos sanoit kyllä, katso tätä. Minä olen tehnyt tämän. En tiedä mitä se on. En ole edes varma olenko rakentanut sen. Otin vain jokaista laillista ja laitonta huumetta, sammuin ja siinä se on. Olen aika varma, että rakensin sen. Minä en voisi tietää, mutta minä kutsun sitä tuhoajaksi, koska olen aika varma, että se tuhoaa jotain. Vain 99 senttiä. Kiltti, joka Turku ottaa tähän. Minua pelottaa käyttää sitä. Tervetuloa takaisin. Seuraavaksi me katsomme interviewin Saran ja Rokun välillä. Terve. Mikä on sinun nimesi? Meikä on Sara. Haluatko olla tässä kyselyssä? Ok. Okei. Kysymys 1. Millaista on siellä lukiossa? No siis, niin se on vaikeampaa kuin yläaste, mutta siellä on kuitenkin niin tosi hauskaa. Siellä riippuu tietenkin mihin lukiossa meet, mutta mun lukiossa ainakin niin yhteishenki on tosi mahtavaa ja siellä vaan porukka on niin mukavaa, porukka oikeasti haluaa opiskella. Okei, kiinnostavaa. Entä, paljonko kertot niitä sinun kokeitasi varten? Sillä iltaa ennen luen jotain. Okei. Missä olit vuonna 2016 7.5. kello 13.43 Lontoon aikaa? En kommentoi. Tietysti, joo, todellakin. Vastasin täysin samaa. Viimeinen kysymys. Miten menet kouluun? Mä menen ratikalla kouluun. Kiitos, että osallistuit interviewiin. Takaisin sinulle, Rick. Vau, tuopa oli kiinnostavaa, eikö niin? Sä et puhu paljon. Mä tykkään susta enemmän. Seuraavaksi sää. Seuraavaksi katsomme, millaista sää on ulkona. Miten siellä menee, Rak? Olen täällä keskellä Helsinkiä. Täällä on hirveä myrsky. Okei. Me jätetään hänet rauhaan. Katsotaan tässä sisältä, että millainen sää näyttää koko maassa. Kiitos. Nyt voisimme katsoa tästä näin sisältä, että... Tämä on aika vaikea pistää sanoihin. Mutta jos täytyisi, niin näyttäisi siltä, että etelässä on aivan maailmanloppua. Pohjoisessa on meteoriitti tai 5. Tässä lännessä
näyttää olevan tulvimassa. Ja täältä idästä näyttää olevan sodassa. Tuo ei kovin näytä hyvältä. Okei, no. Meidänpä pitäisi lopetella tältä kertaa. Nähdään ensi viikolla. Toivottavasti. Tän.